aamiaiselle Mars. Pancake. It's in the game. Enää 5 tuntia startti. Mitäköhän sit keksi? Hashtag 308. Hashtag. Toinen kisapäivä tänään. Näyttäisi aika sateiselta, että nyt on roskasäkit pakattu mukaan ja ylimääräiset kikat otettu käyttöön. Katsotaan mitä toi taivas tänään syytää niskaa, mutta lämpö on ihan hyvin. Ei varmaan tule siitä alas kiinni. Vähän ukkosta lupailtu, niin voi tulla aika pitkä päivä, mutta ei se nyt niinkään valmistautumiseen tai sellainen vaikuta. Sateiselta näyttää. Kunhan ei salamoimaan rupea, niin kaikki on jees. Päivä tärkein osuus ennen rundille lähtöä. Merkataan pallot. 10 vuotta, 15 vuotta tehnyt samalla tavalla aina. No, sekä merkki että tähtäys. Meikähän on pyydetty sairaalallekin teippaa. Pysytään nyt vielä tässä. Hokkarit ei hienessä. No niin, sateet on selätetty ja päässään lähteä paikallista aikaa 24. Menee iltavuoroksi, mutta eihän siinä mitään. Näyttäisi olla makea iltakeli, niin lähdetään painoon. Matthias, he's a legend. Say hi to Finnish people. Hey, Finnish people. How you doing? Happy journey tomorrow. Thank you. Are you gonna be here tomorrow or not? I think so. I can't. You can't stay away. I hope it will go fine. Yeah, I have a good feeling about it. That's yes. good. All right. Good night, video. Good night. Good night. Päivä alkaa olla stiikassa, ei pulkassa. Voisi näin sanoa, että livuttiin maaliin asti. Aika pimeätähän tuolla ulkona näyttää olevan, että tarvii keinovaloa jopa tämänkin videon tekemiseen. Päivästä sen verran, että aika pitkä päivä tosiaan sadekeskeytyksen vuoksi ja päästiin lähteä vasta 20:04 liikkeelle paikallista aikaa. Etuisi oli aikamoista säätämistä, kaverit ei saanut oikein palloa ladulle eikä greenille eikä putteja pönttöä, niin pelattiin 3 tuntia etuisia. Se täytyy sanoa, että alkoi menee meikäläisellä jo vähän huuruun siinä, että oltiin niinku 2 väylää jossain vaiheessa perässä, vaikka oltiin viimeinen ryhmä kentällä. Toinen kaveri sitten luovuttikin jo takaysillä, niin takaysin pelattiin 2 tuntia ja 3 väylää, viimeistä väylää ihan tosi hämärässä. Mutta etuisi oli tänään vähän kohmeloinen, huono startti ja sitten siinä ei ollut oikein fiilistä, kun jouttiin vähän etti niitä palloja, niin vähän pelirytmi kärsi siitä, mutta takaysi oli ihan solidi golfia, että ei se nyt mitään merkittävää hienoa työskentelyä ollut, mutta sellaista sanotaan, että tasaisen tappavaa ja noissa olosuhteissa, noin pimeässä ja noin niin viimeisen
viimeisellä kentällä, niin ne greenit ei ikinä ole mitkään hirveän anteliaat. Niin pelasin hyvää safety golfia ja jätin itselleni hyvät mahdollisuudet huomiselle sitten laittaa iso rundi ja ottaa hyvä sijoitus, jopa voittaa. Nyt se on huomisen asioita. Nyt käytiin Burger Kingistä ottaa mätöt, ihan tällainen pikaruoka ja kellokin näyttää jo 10:30, niin eikä tässä painota pehkuihin ja unelmoida hyvästä huomisesta. Mutta ihan hyvä maku jäi päivästä kyllä. Et ollut kyllä pitkä päivä niin kuin uumoilinkin, mutta paljon tapahtumia ollut ja ihan jees fiilis.